Siinä ei niin päällä vituaa sit. Äiti Gold Banana. Mä vedin 3 äijää yhdellä avisotilla. Yksi kuoli. Vittu. Okei. Missä se toinen? Aasetel vai? Onks ne jotain botteja vai mitä vittu tästä tapahtuu? Siinä on lovi Joonas, tosi lovi. Otti AK mun ruumiin. Tuli läpi. Ei, oikein tappas. Midis. Konnu sisä. Hyvä. Pommi secreti edes. Tää on hyvä. Meni päälle. Joo! Se oli jump shotti. Midi 3, 4. Joo, äkki nyt plantti. Eiku, missä pommi? Hei vittu, haloo! Siellä on 4 äijää midissä, mitä te teette? Vika alha. Hyvä. B. Tulee läpi jo. Tuli B:lle. Pläni B. Et saanut jäädä. Yks vielä. Hyvä rundi. Ui saatana. Karakessa asessa. Mitä? Meini edes. Mikä rundi? Ei tuu midi. Ei oo midis. Palatin. Luola tyhjä sit. Saitti. Jaa, miten? Rampi. Tuli ylös. Vasemma. Ai. Vitun hyvä jäi. Voin boostaa sut Jere tähän. Sun pitää mennä ekana tuohon. Sit peruta vähän, ihan vähän. Joo, nyt sä oot korkeammalla, hyppää mun pään päällä. Tadaa. Meni savuun. Oikein. Juu. Mitä? Selvä. Anna tulla vaan. Hyvä. 2 default tykkäne. Defaultti. Läni vika juu.
Se on sisavustyyli. Nice. Uskona carry the boat. Eiku logs. Okei, okay, 3 minit. Kaks vielä. Nice! Mitä? Menis. Ja meni edes. Hei, älä viitti. Okei. Okay. Voi sanoa, että en nähny yhtään mitään. Okei. Okay. Ylhää oikein. No. Yks ylhää oikein ylhää. Okei. Okay. Pepe. Klippasin, tulee kehitysvamma takia toi. Lähelyks. Löysä. Ei oo enää CT-venttiä. Eikö voi olla? Vittu! Sori. Eikö mä... Eikö, sori oikeesti. Loppu. Saitil on äijä! Noni, meini. Okei, okay, meini. Mikä plani? Yksi. Vähän. Hyvä klutsi. Juuselsi kuolematon. Maini edes. Karake. Mitä nää tekee? Pommi. Longi vika. Siis... Mä klippaan to. Mitä teet? Teet on meillä. Voi ei, me oon aseen. Joks aamut? Donus ei, ainakin. Varmaan Donu pala. Ei ollu... Ei ku hetkone. En osaa sanoa. Missä sä oot? Keskity. Meini. Hyvä rundi, eiku. Voi saatana! Äijä veti päkkäri. Mä oon valois. Lisää. Oot kaks. Lisää. Viimeinen. Tuplil, plätti. Sinkku pläni. Sinkku yks. Ramppika yks. Joo, ramppi löi se. Ramppika. Mä löin mun käden tietokoneeseen, kun piti flippaa. Aika hyvä, kun meillä oli kaksi ahaa valmiiksi. Vaan hyppii tuolta. Mm-hmm. No siellä on nyt yks heisiä kätilä AVPK. Hyvä. Tulee B. Kätti vielä. Vika oli kätti. Ei oo missään. Tuli. Mä tapoin just so kätti. Ei oo missään. Tätä käy boostist B:lle. Ikkuna. Lähellä oikein. Akuus HP. Tossa on se. Ole hyvä. Tää kuoli. Ikkuna ympäri. Vesi. Hyvä. Mikä oli se vessa? Hyvä. Oho. Älä vittu pura. Se Joonas, kaikki on kuollu. Joo. Joo, reventti. Reventti! Kato ulos se kretsi. Voi rampi. On
mainissa. Hyvä. Vesa. Se oli ajoittanut. Jere meni liian myöhään. Jere leu Game Sense. Tätä on mitään hauskaa. Ei vaan ase. En kannata.